Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään käydään läpi kaikki mun erikoispainokset ja mistä mä oon hankkinut ne. Hyvä helmi! Ensimmäisenä meillä on Rebecca Rossin Wild Reverence. Tää on Topping Companylta Edinburghista ja tää on signeerattu First Edition. Mulla on Wild Reverencestä 2 painosta, eli tää toinen painos on Sprayed Edges painos. Näissä molemmissa painoksissa on tämmöiset tosi ihanat endpaperit, missä on fanarttia tästä kirjasta. Sitten myös Topping Companylta Edinburghista on Rachel Gilligin The Night and the Moth. Tää on kans signeerattu First Edition. Näissä Topping Companyn kirjoissa on tämmöiset muovit tässä ympärillä, mitkä pitää tämän kirjan hyvänä. Lisää Edinburghista kirjoja. Tässä on Rachel Gilligin One Dark Window näillä ihanilla sprayed edgillä. Tää on Waterstonesilta, mut sitten tää kakkoskirja eli Two Twisted Crowns on Topping Companylta. Näissä on molemmissa tosi ihanat tämmöiset sprayed edges ja näitä saa nykyään Suomestakin. Ja nämä päätypaperit on myös tosi ihanat, kun näissä näkyy noi kortit, mitä ne käyttää niissä kirjoissa. Sitten Every Spiral of Fate Tahereh Maffilta eli This Woven Kingdom 4. kirja. Ja tässä on myös ihan loistavat sprayed edges eli syrjivärjäykset. Ja tää on myös signeerattu. Tää oli Waterstonesilta tilattu Suomeen. Mullahan on 3 painosta Watch Meista kovakantisena ja 1 pehmeäkantinen, jotta mä voin annoteettaa eli merkata sen pehmeäkantisen. Ja näitä kovakantisia vähän kertyi. Tämä ensimmäinen painos on Sprayed Edges painos, mikä löytyi Suomesta. Tässä on myös erilaiset ne sisäkannet ja tää on Special First Edition. Sitten mun totta kai piti saada myös tää jenkkiversio, missä on nämä kullatut syrjävärjäykset ja tää tosi hieno kovakantinen versio täällä alla. Ja näissä sisäkansissa on myös tämmöiset tosi hienot nallekarkkikuvioinnit. Toivon, että saan myös tästä kakkoskirjasta Release Me, mikä julkaistaan huhtikuussa, niin toivon, että saisin siitä myös tilattua Jenkkien erikoispainoksen. Ja tämän Jenkkien erikoispainoksen mä tilasin suomalaisesta kirjakaupasta, mutta sitä ei nykyään enää saa sieltä. Mä en tiedä, ne on muuttanut niiden toimituksia jotenkin. Niin toivon, että Adlibrikselta sitten löytyisi 2. Ja sitten tää 3. kovakantinen, mikä on myös Special First Edition, niin tän mä sain, kun mä osallistuin sellaiseen Tahereh Maffin haastattelutilaisuuteen etänä, mikä pidettiin Lontoossa. Ja tää on tosiaan signeerattu ja tän sain mukana siinä, kun ostin sen lipun siihen tapahtumaan. Sitten lisää Tahereh Maffia. Mulla on nää Electric Monkin erikoispainokset, missä on kaikista tämmönen erivärinen syrjävärjäys. Ja mä oon tosiaan kerännyt nämä kaikki Shattermeen pääkirjat niin tässä versiossa, jotta ne matchaa keskenään. Tässä on tää ensi-trilogia, alkuperäinen trilogia, eli Shatter Me, Unravel Me ja Ignite Me, jossa on kaikissa omat sisäkannet eri väreillä. Ja sitten on tommonen foilattu toi kansi. Ja sitten on nää jälkimmäinen uudempi jatko-osatrilogia, eli Restore Me, Defy Me ja Imagine Me. Ja näitä on myyty Akateemisella ja Adlibriksella, mutta mä tilasin nää Waterstonesilta, niin mä sain sieltä pisteitä. Tosiaan kun tilaa Waterstonesilta, niin ne toimitusmaksut on vähän kalliimmat, mutta siinä ei tarvitse maksaa mitään tulleja ja mitään muita lisämaksuja. Ja sitten voi kerätä semmoiseen Waterstones-korttiin tarroja ihan niinku Akateemisella suomalaisellakin. Olisiko 10 puntaa joka 8. kirjasta, en ole ihan varma. Niitä voi käyttää valitettavasti vaan jos menee UK:hon. Sitten mulla on Waterstones Exclusive Rose in Chains, missä on myös syrjävärjäykset ja tässä on myös 1 bonuskappale, mitä ei vissiin muista kirjoista löydy. Ja tässä on myös tämmöiset ihanat sisäkannet, missä on arttia. Lisää Dramione fanfickia, The Irresistible Urge to Fall for Your Enemy, niin mulla on tästä signeerattu ja syrjävärjätty versio. Tääkin on ostettu Waterstonesilta, muistaakseni Lontoosta. Ja tässä on ihan tosi ihana tää kankainen kirjan kansi, tämmönen söpövaaleanpunainen. Sitten vielä Alchemized. Mä en tiedä, että tää ei ole mitenkään kovin erikoispainos, mutta tässä on tää käännettävä Dust Jacket. Ja tää on kovakantinen.
Tätä saa myös Akateemiselta. Itse ostin tän, kun olin kesällä UK:ssa, niin Waterstonesilta. Sitten Shield of Sparrows. Tää on kans Waterstones Exclusive Edition. Tässä on syrjivärjäykset. Ja tätä mä etin ja tää onneksi löytyi Waterstonesilta. Tää oli monelta Waterstonesilta loppu, mutta yhdeltä sitten löytyi tää. Ja tässä on myös ihan tosi hienot noi sisäkannet ja Naked Hardcover. Bonds of Hercules eli Blood of Hercules kakkososa. Tilasin tän Waterstonesilta. Tää on signeerattu ja syrjävärjätty. Ja tässä on mun mielestä tosi ihana, kun tässä on quote tässä kannessa. Alchemy of Secrets Stephanie Garberilta. Tässä on kans syrjävärjäykset ja tää on myös Waterstonesilta. Tässä on 4 eri kansivaihtoehtoa, mä voin laittaa ne tähän. Ja mä en tiennyt mikä niistä tulee, kun tilaan netistä, niin sieltä voi tulla mikä tahansa näistä 4. Ja mä olin ihan tyytyväinen, että mä sain tän Price of Magic kannen. Sitten on mun Prized Possession eli India-kannet Daughter of No Worldsista Carissa Broadbentilta. Näitä ei tosiaan enää oo saatavilla, paitsi jos ostaa käytettynä, ja niidenkin hinnat liikkuu jossain 500–1000 euron paikkeilla. Näissä on ihan tosi hienot nämä Naked Hardcoverit ja nämä on myös ihanot nämä artworkit näissä vanhoissa kansissa, vaikka tykkään kyllä niistä uusistakin. Tässä on tosiaan Children of Fallen Gods eli 2 India-kansilla. Ja sitten vielä Mother of Death and Dawn eli 3 näillä India-kansilla, ja tää on ehdottomasti mun lemppari näistä kansista. Ja sitten nämä uudelleen julkaistut kannet eli Daughter of No Worlds Waterstones Exclusive syrjävärjäyksillä, mitkä on ehkä yhden mun lempisyrjävärjäykset, mitä mä omistan, koska kun ne on hyllyssä, niin ne on vierekkäin. Ne näyttää tosi hienoilta. Ja näissä on mukailtu India-kannen kovakantista tän Dust Jacketin alla. Mutta tää Dust Jacketin kuvan tekijä on uusi. Ja mä tiedän, että näistä oli tosi paljon ristiriitaisuuksia silloin, kun nämä julkistettiin nämä uudet kannet, mutta mun mielestä nämä on kyllä tosi hienot ja nämä on tämmöiset patsasmaiset. Tykkään itse kyllä tosi paljon. Tässä on vielä tää 2 eli Children of Fallen Gods uusilla kansilla. Tää on myös signeerattu ja syrjävärjäykset. Sitten tässä on vielä vertailua näistä India-kansista näihin uusiin julkaisuihin. Lisää Carissa Broadbentia, Slaying the Vampire Conqueror. Tää on kovakantinen ja syrjävärjätty. Ja mun mielestä nämä Dust Jackettien alapuoliset kuvat on ihan tosi hienot ja mä en itse asiassa käytä mun hyllyssä niitä Dust Jacketteja ja pidän nää tällainen ilman. Tän löysin Virosta. Sitten Songbird and the Heart of Stone, niin tää on myös syrjävärjätty. Tää oli Akateemiselta. Siellä oli näitä perusversioita syrjävärjäyksillä kovakantisena vähän aikaa ennen kuin ne sitten muuttui niihin peruspokkareihin. Ja sitten Fallen and the Kiss of Dusk, niin tää on Waterstonesin Exclusive Edition, eli tää on signeerattu ja tässä on tää mustapuna syrjävärjäys, kun siinä normiversiossa on valkopunainen syrjävärjäys. Sitten on mun ensimmäiseltä Lontoon reissulta löytynyt mini Throne of Glassin Queen of Shadows-kirja. Ja mä oon edelleen vihainen itselleni, että mä en ottanut niitä kaikkia, kun ne oli siellä saatavilla. Mä otin vaan tän yhden. Mutta näissä tosiaan jokaisessa niin yhden hahmon nimi on eri värillä. Se tässä on Manon ja se on punaisella. Ja tässä on tosiaan vertailu tämän kirjan koosta normipokkariin. Eli tää on tosiaan tämmönen pieni ja nämä sivut on tämmösiä raamattusivuja. Sitten on Akotarin, näitä ei itse asiassa olla Waterstones Exclusive, nämä on vaan Akotarin Exclusive Editions. Eli nämä Night Court Editionit, mitkä on mustilla syrjävärjäyksillä, nämä on tämmöiset täysin musta mattapintaiset. Yritin välttää näiden ostamista, koska nämä ei ole mitenkään kovin erikoiset, mutta mun mielestä nämä on hienommat kuin ne neonväriset, joten sitten varmaan yksi mun ensimmäinen erikoispainos, eli Kingdom of the Cursed. Tämmönen perussininen syrjävärjäys, ei mitenkään erikoinen, mutta yksi mun ensimmäisistä, joten nämä ei sitten ole mitenkään erikoispainoksia. Artifacts of Ouranos, 2 ensimmäistä osaa. Nämä ei ole niillä kiiltävillä kansilla. Mun mielestä Suomesta saa nykyään vaan niitä kiiltäviä kansia. Kuluu pois, ne on vähän ärsyttäviä. Mulla on ne 2 jälkimmäistä kirjaa niillä kiiltävillä, mutta nämä ensimmäiset mä ostin ennen kuin ne kiiltävät tuli. Joten sinänsä erikoiset. Sitten Twin Crowns-sarjan spin-off 1, eli Captain of Fates. Tää on myös Waterstones signeerattu exclusive, missä on liilat syrjävärjäykset. Tästä on myös pinkit syrjävärjäykset, mutta valitsin nämä violetit. Tätä vielä lukenut, on kuullut vähän ristiriitaisia arvioita, mutta tää oli tosi nätti. Cassandra Clarein Shadowhunters Collector's First Edition Chain of Thornsista. Eli tässä on käännettävä Dust Jacket. Täällä sisällä on mustavalkoisia
kuvia tietyistä tilanteista. Sitten Better in Black, myös Cassandra Claren Shadowhunters-novelleja. Tämän tilasin Waterstonesilta, kun se ilmestyi vähän aikaa sitten, ja tässä oli yllätyksenä tämmöiset sisäkannet, mitkä oli kuvitettu. Mun uusimmat erikoispainokset, eli The Mortal Instrumentsien eli Varjojen kaupunkien 15-vuotis Collector's Editionit. Nämä on tämmöiset kultaiset ja tällaista kangasta. Ja näistä on ilmestynyt 4 ensimmäistä osaa, mutta 5 ja 6 pitäisi tulla seuraavan 2 vuoden sisään. Nämä on mun mielestä hienot, kun näissä on näitä riimuja tässä kannessa, mutta sitten nämä takaosat on myös tämmöiset vähän erilaiset ja sitten nämä selkämykset näyttää hyllyssä ihan tosi nätiltä. Ja mun mielestä toi ensimmäinen on ehkä hienoin, mutta tässä valkoisessa on myös jotain tosi erilaista. Sitten siirrytään vielä romantiikka-osioon. Löysin Edinburghin semmoisesta romantiikkakaupasta signeeratun Elsie Silverin Wild Love. Tätä mulla ei ollut vielä, joten halusin sen napata, kun oli mahdollisuus. Ihan peruspokkari, mutta signeerattu. Sitten mulla on nämä jenkkipainokset Boys of Tommen-sarjasta. Kaikissa muissa on ihan normaali se musta selkämys, mutta Adlibriselta tuli nämä Keeping 13 ja Releasing 10, niin näillä erikoisselkämyksillä, eli näillä värjätyillä. Niin nyt mulla on 2 niitä ja muut on mustia. Ali Hazelwoodin Love Hypothesis erikoispainoksen syrjävärjäyksillä ja hienoilla sisäkansilla. Ja koska mun pokkari Love Hypothesis on meidän kirjavaihdossa muilla merkattavana, niin oikeutin itselleni sitten tämän puhtaan version erikoispainoksena. Sitten mulla on vielä nämä indie-painokset Lauren Asherin Dirty Air-sarjasta. Niin nämä nyt julkaistiin uudelleen. Mä ostin nämä indie-versiot ennen kuin siitä julkistusta oli tehty. Mä oon kyllä ihan tosi tyytyväinen, koska nämä on tämmöistä kivaa mattapintasta. Nämä on vähän korkeammat kuin peruspokkari. Ja sitten täällä on sisällä näissä jokaisen kappaleen yläpuolella on tämmönen piirros. Ja sitten viimeisenä on mun Ana Huangin signeeratut versiot. Eli kun Ana Huang tuli käymään Helsingissä, niin sain sinne liput ja Ana Huang signeerasi mulle 8 kirjaa, joista 2 on personoituja. Ja mä valitsin mun lempikirjat siihen aikaan personoiduiksi, eli Twisted Lies ja King of Envy, eli molemmat vihreät kirjat. Ja ainoat, mitkä mä jätin signeeraamatta, oli Twisted Hate ja King of Pride, mitkä ei ollut ihan mun lemppareita. Eli mistä mä hankin eniten mun erikoispainoksia kesälomareissuilta, varsinkin UK:hon, ja sitten mä tilaan Waterstonesilta Suomeen, ja joskus jos akateemiselle tulee, niin sieltä sitten myös. Waterstones, Topping Company, Waterstonesin nettitilaus, akateeminen kirjakauppa Adlibris, Rahvaraamat ja mikä sen nimi oli, sen toisen Viron kaupan. Se ei ollut mikään Stella tai mikään. Siinä oli kaikki mun erikoispainokset. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos teillä on jotain erikoispainoksia. Kiitos kun katsoit videon ja me nähdään ensi videossa. Moi moi! If it's shitty, then it's shitty.